olisi kamerat olisi nyt ladattu, tai kamera on ladattu, ja tota, pölyt on otettu pois tuosta justiin sängyn alta ja muuta, mutta kun mä en muistanut tuossa, että sängyn oikealla puolella, siellä sängyn pohjassa on laitettu metallilevyä ja ruuveja, kun se on korjattu, niin mä en muistanut sitä. Ja taas mä törttöilin käteni siihen taas. Ajelin taas käteni siihen. Siihen, kun mä imuroin siellä. Niin johonkin ruuviin vai mihin mä taas? Johonkin ruuviin käteni taas mä löin. Tempasin käteni taas johonkin ruuvin kantaan tai semmoiseen metalliosaan, kun mä en edes muistanut, että en osannut varovasti katsoa, että siellä on metallia siellä. Että siellä on metalli. Se yksi kohta sängystä on metallia. Sängyssä on metallia. Ja kun siellä on metallia, niin meikäläinen vetää ne ton sormet, eikö rystyset rullalle. Niin meikäläinen rullattaa rystyset rullalle ja... Että sellainen tapaus taas, että ei voidu sille mitään, että meikäläinen rullattaa sormen taas. Että taas rystyne on auki, että nahka on rullalla niin, että lähtee. Että semmonen tapaus tällä kertaa. Niin ja mä katon yhden jutun tosta. Meotkaas hetki. Otan tästä tän kännykän, mä hain tosta äkkiä ton kännykän. Joo, no niin mä katsoin sen justiin, että oikein mukavaa syntymäpäivää. Oliko se nyt tota... Mitäs se nyt olikaan? Hyvää syntymäpäivää tota... Otolle Mikkeliin, hyvää syntymäpäivää sinne vaan. Oikein hyvää syntymäpäivää sinne vaan sitten ja... Toivottaa täältä Niilo 22, toivottaa hyvää syntymäpäivää sinne päin ja... Putsaan ton taas ton sormen tosta ja otan tästä leikattavaa laastari otan tästä nytten ja meikäläinen kohta alkaa syömään tossa justiinsa. Meikäläisellä olisi tälle päivälle olisi täällä olisi valmiita perunoita ja valmiita kasviksia. Otin kaupasta valmiita perunoita ja valmiita kasviksia. Tässä on valmiita perunoita ja valmiita lempoinen grillikasvikset, lempoinen porsmariinin perunat ja sitten valmiit perunat tois siinä kun lämmitykseen. Ja perunoiden kanssa kyytipojaksi lämmitetään kananukettia. Sellaiset olisi tämän päivän sapuskat sitten tälle päivälle. Olisi vähän sapuskaa nyt tästä ihan kohta mä syön tosta. Ja mä leikkaan tosta ensiksi itselleni pienen luostarin tosta ja... Kun luostari pitää leikata tosta, niin leikataan taas pieni luostari tosta ja... Noin ja sitten tota... Ja sellaista ja sitten aletaan sapuskoimaan ja nauttimaan tästä päivästä. Ja sitten kun mä oon syönyt, niin mä putsaan ton imurin pois tosta, ton imurin alta pois putsaan ton imurin tosta ja... Sillä sitten mennään... Noin, nyt on luostari, ehkä se olisi voinut vähän pienemmän ton laittaa, noi tarjat olisi voinut olla pienemmät, mutta... Nyt on luikautettu luostari siihen hetkeksi, ei pääse valumaan se, kun meikäläinen törttöili sormensa mä en muistanut sitä taas, että kyllä mulla kävi mielessä, että siellä on jotain metallia, mutta kun en mä muistanut sitä. Tai tajusin vasta myöhemmin, että ai niin, nämä metallit on täällä. Ja silti kun mä näin sen sieltä, silti mä menen sinne käsillä, niin ja sit mä otan vasemmalla kädellä pölyä pois sängyn alta ja muistin ne metallit siinä. Ja sitten mä ajan rystyseni siihen heti. Se on aina, että aina kun mä menen sinne, menen sängyn alle oikealle puolelle kun menen, niin se on aina
sorvet auki. Se on aina heti sorvet auki, tai rystyset auki, kun mä menen sinne. Niin se pitäisi aina muistaa, että siellä on ne metallit. Mutta kun ei vaan muista, kun ei vaan muista, kun toi siivoaminen ei ole meikäläiselle mikään 5/5 juttu. Kun siivoo, vähän imuri on melkein kuin pakkopullaa meikäläiselle, mutta ei ihan, mutta melkein. Silloin ruvetaan imuroimaan, kun nenä menee kunnolla tukkoon, niin silloin otetaan pölyt pois. Silloin mä otan pölyjä pois, kun nenä menee kunnolla tukkoon, niin silloin pölyt otetaan pois, mutta muuten ei siivoilla ollenkaan. Mutta joo, ei tässä nyt sen kummempaa, niin nyt on pölyt otettu pois ja kohta putsataan toi. Putsataan toi pölynimuri tosta, imuri putsataan tosta kohta ja putsastaan toi imuri tosta kohta puhtahaksi ja sellaista, kun on syöty tossa ensiksi, mä syön ensiksi tossa, kattelin vähän videoita ja syön tosta ensiksi rauhallisesti ja sitten mä pistän imurin kaappiin takaisin putsaten. Tai sillä, että mä sitten pesen ne muoviosat, pesaisen siitä ne muoviosat. Mutta se on siitä niin hyvä imuri, kun ei tarvitse luttaa ton, ei tarvitse miettiä että onko pölypusseja vai ei. Silloin ei voisi imuroida, jos ei ole pölypusseja. Kun näin lähinnoilla ei ole varaa, kun näin lähinnoilla, en tiedä mitä pölypussit nykyään maksaa näin lähinnoilla. Näin. Mutta onneksi on pussit on pölyimuri, niin ei tarvi huolehtia siitä, että tuleeko voiko imuroida vai ei, mutta se imes, jatkuvasti ime, eikä se mene tukkoon. Imee kunnolla, vaikka matotkin lattiasta se imee. Mattokin lähtee lattiasta, kun se on niin, imuteho on niin voimakas. Mutta joo, mä rupean nauttiin tästä herkkuhetkestä, tässä hetken nautiskelen tästä herkkuhetkestä. Ja katsellaan sitten ja näkyillään taas sitten, että ei muuta kuin bon appetit ja siitä sitten sapuskaa naamariin ja sillä lähdetään liikkeelle. Kyllä tällä sapuskalla jaksaa tämän päivän porskuttaa menemään, että lähtee. Tässä ei ole mitään muuta kuin perunaa ja kasviksia. Ja sitten siihen kyytipojaksi kananukettia, niin eiköhän sillä jakseta tää päivä mennä mukavasti tässä. Kyllä jaksetaan. Mutta joo, tämmöstä. Ei tässä nyt sen kummempaa, niin näillä eväillä kohti päivää kohti mennään ja ei muuta kuin tsemppiä kaikille, niin eiköhän se tästä mukavaksi muutu. Ja sapuskat mikroten. Ja sillä sellaista näin. Mutta joo, nyt odotetaan sapuska ja kohta loppuu siivoaminen, kun sängyn alta on otettu pölyt pois, tietokoneen alta on otettu pölyt pois, lattialta on otettu keittiöstä vähän pölyt pois, pöytä on putsastu, tästä eteisestä on matosta otettu kivet pois, pölyt on otettu siitä pois, vessasta on pölyt otettu pois, kun sitä pölyä tulee, niin se on otettu pois, niin kaikki on otettu nyt pois ja semmoista. Eiköhän se tästä iloksi muutun, niin eiköhän näillä eväillä kohti päivää kohti. Oikein auringollista päivää teille kaikille ja mä jatkan tästä tätä päivää ja katsellaan sitten taas miten päivä tästä etenee. Ei muuta kuin aurinkoa vaan kaikille ja viikonloppua kaikille. Jos sä näkee.